Älä pelkää, vaan taistele, muuten me emme selviä. Katso, miten vihollinen tapetaan. Mitä se oikein aikoo tehdä? Veljesi kuolee niin kuin oikea Iga-soturi tuleekin. Taistele sinäkin kuin oikea Iga-soturi. Juokse 150 metriä metsään suoraan kohti auringonlaskua. 150 metriä metsään auringonlaskua kohti. Minä autan sinua, veljeni. Pysähdy! Tule takaisin! Niin tekee oikea Iga-soturi. Häipykää täältä senkin paholaiset! Häipykää! Häipykää!